Mitä konkurssissa tapahtuu? Konkurssissa velallinen yritys todetaan maksukyvyttömäksi. Konkurssi on siis maksukyvyttömyysmenettely, jossa yrityksen omaisuus realisoidaan ja jaetaan velkojille. Konkurssimenettely kestää usein 2-5 vuotta ja tyypillisesti sen vaiheita ovat 1. Konkurssihakemus. Yleensä joko yritys itse tai velkoja tekee konkurssihakemuksen tuomioistuimelle. 2. Varojen selvitys. Tuomioistuin nimeää pesänhoitajan, jonka tehtävänä on selvittää yrityksen omaisuus ja velat. Tässä vaiheessa määritetään myös velkojien prioriteetti maksujen suhteen. 3. Varojen realisointi. Konkurssipesä myy yrityksen omaisuutta saadakseen varoja velkojen maksamiseen. 4. Velkojen maksu. Konkurssipesän myymisestä kerätyt varat jaetaan velkojien kesken etuoikeusjärjestyksessä. Jotkin velat saatetaan joutua jättämään maksamatta. 5. Konkurssin päättäminen. Kun kaikki velat on maksettu tai niistä on sovittu, konkurssimenettely voidaan päättää ja yritys lopettaa virallisesti toimintansa. Konkurssiprosessia ei kuitenkaan aina saada vietyä loppuun, esimerkiksi jos yrityksen varat eivät riitä konkurssikustannuksiin. Siinä tapauksessa konkurssi raukeaa ja konkurssipesän varat siirtyvät ulosottoviranomaisille.